No niin, eli nyt mennään jo kolmannelle. Niin, jos pääsen. Oi hitse. Yes. Mitä? Mitä? Miks? Sinne jäi aku. Ai uka. Jää! Yeah. Satan. Voi itse. Ei ole todellisen totta. Oh.
Tehdä. Menee. Mutta ei tosta voi hypätä. Mä hermostun kohta. Taas tommonen. No niin, nyt. Apua. Jälleen bonus. Hyvällyöt. Jee, pääsiks mä tän? Jee. Jos nyt vielä yksi rata pääsisi. Kyllä. Niin, onks tää tämmönen, missä on ei hitsi, mä en halua tätä tehdä.
Ei! Juokse! Voi... Voi itse. Ei saa hosua. Pääsin. Siinä on mennyt kauan. Jäi varmaan laatikoit paljon. 6%. Ahaa. Mm-hmm.